Tervetuloa Ykikirjoitusharjoitukseen. Tämä video sisältää koko tehtäväsetin, realistiset mallivastaukset ja kaksikielisen suomi-englanti-tuen. Welcome to Uki Writing Practice. This video includes the full task set, realistic model answers, and bilingual Finnish-English support. Aloitetaan tehtävästä 1. Let us begin with task 1. Ykikirjoitusharjoitus. Tehtävä 1 alkaa. Uki Writing Practice. Task 1 begins. Kiitä ystävää syntymäpäivälahjasta. Thank a friend for a birthday gift. Hei, kiitos todella paljon syntymäpäivälahjasta. Lahja oli tosi huomaavainen ja tuli minulle iloisena yllätyksenä. Arvostan sitä, että muistit päiväni ja valitsit juuri minulle sopivan lahjan. Kiitos vielä kerran, tämä merkitsi minulle paljon. Lämpimin terveisin, Mika. Hi, thank you so much for the birthday gift. The gift was very thoughtful and a lovely surprise for me. I appreciate that you remembered my day and chose something that suits me so well. Thanks again, it meant a lot to me. Warm regards, Mika. Harjoitustauko. Pysähdy ja kirjoita oma vastauksesi nyt. Practice break. Pause and write your own answer now. Tehtävä 2 alkaa. Task 2 begins. Kirjoita keskustelupalstalle vinkkejä uusille maahanmuuttajille. Write tips for newcomers in an online forum. Tervetuloa Suomeen, tässä muutama vinkki uusille maahanmuuttajille. Ensimmäinen vinkkini on opiskella suomea rohkeasti alusta asti, vaikka virheitä tulisi. Toinen tärkeä neuvo on hoitaa virastoasiat ajoissa ja varata niihin riittävästi aikaa. Lisäksi kannattaa liittyä harrastusryhmiin, koska niiden kautta löytyy ystäviä ja arjen tukea. Pienet askeleet joka viikko auttavat kotoutumisessa paljon. Welcome to Finland. Here are a few tips for new immigrants. My first tip is to start learning Finnish bravely from the beginning, even if you make mistakes. Another important suggestion is to handle official matters early and reserve enough time for them. In addition, it is good to join hobby groups because they help you find friends and everyday support. Small steps every week help integration a lot. Harjoitustauko. Pysähdy ja kirjoita oma vastauksesi nyt. Practice break. Pause and write your own answer now. Tehtävä 3 alkaa. Task 3 begins. Kirjoita mielipide, pitäisikö kouluissa käyttää enemmän teknologiaa? Opinion, should schools use more technology? Mielestäni kouluissa pitäisi käyttää enemmän teknologiaa, mutta opetuksen tavoitteet edellä. Digitaaliset välineet voivat auttaa oppilaita harjoittelemaan omaan tahtiin ja saamaan nopeaa palautetta. Esimerkiksi kielten opetuksessa interaktiiviset tehtävät, ääniharjoitukset ja lyhyet videot tekevät oppimisesta monipuolisempaa. Lisäksi teknologia valmistaa oppilaita työelämään, jossa digitaidot ovat lähes aina tarpeen. Toisaalta liiallinen ruutuaika voi heikentää keskittymistä, jos tunnit suunnitellaan huonosti. Siksi opettajien rooli on ratkaiseva. Teknologia ei korvaa hyvää pedagogiikkaa, vaan tukee sitä. Koulun pitäisi myös varmistaa, että kaikilla oppilailla on yhtäläiset mahdollisuudet käyttää laitteita. Lisäksi oppilaille on opetettava lähdekritiikkiä, jotta he osaavat erottaa luotettavan tiedon virheellisestä.
Kun teknologiaa käytetään tarkoituksenmukaisesti ja yhdessä perinteisten menetelmien kanssa, oppimistulokset voivat parantua ja oppilaiden motivaatio kasvaa. Jotta muutos onnistuisi, opettajille on tarjottava riittävästi koulutusta ja tukea uusien välineiden käyttöön. Muuten teknologia voi lisätä kuormitusta eikä paranna oppimista. Parhaimmillaan digiratkaisut kuitenkin auttavat seuraamaan edistymistä tarkemmin ja kohdentamaan tukea niille oppilaille, jotka tarvitsevat sitä eniten. In my opinion, schools should use more technology, but with educational goals first. Digital tools can help students practice at their own pace and receive quick feedback. For example, in language classes, interactive exercises, audio tasks, and short videos make learning more varied. In addition, technology prepares students for working life where digital skills are needed almost everywhere. On the other hand, excessive screen time can weaken concentration if lessons are not planned well. That is why the teacher's role is crucial. Technology does not replace good pedagogy, it supports it. Schools should also ensure equal access so all students can use the same tools fairly. In addition, students should learn source criticism so they can separate reliable information from misleading content. When technology is used purposefully together with traditional methods, learning results can improve and student motivation can grow. For the change to succeed, teachers need enough training and support to use new tools well. Otherwise, technology can increase workload instead of improving learning. At its best, digital solutions help track progress more accurately and target support to students who need it most. Kirjoitusharjoitus päättyy. Writing practice ends.